No niin, hyvä päivä mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua teille tällaisesta kirjasta Exploring the World of Lucid Dreaming, ja tämmönen tyyppi on kirjoittanut kuin Stephen Laberge. Ja tää oli tämmönen pokkarikokoinen teos, ja mitä tästä teoksesta voi käytännössä sanoa? Tää käsittelee unen näkemistä, ja täällä on tämmösiä harjoituksia, sit täällä on hirveästi tässä kirjassa, niin ihmisten omia kokemuksia tästä. Tän on siis kirjoittanut käytännössä tämmönen tyyppi, joka on vähän niinku tutkinut näitä selkounia, ja nää oli kehittänyt jonkun tämmösen niinku semmosen tietynlaisen semmosen kypärän, joka näyttää semmosia valoja siellä kypärän sisällä, ja sit se mukaan aktivoi jotenkin näitä selkounia sitten. No en tiedä siitä, mutta mulla ei ole kokemusta tämmöisestä laitteesta, mutta käytännössä tää kirja on kyllä ihan hirveän niin kuin, tavallaan syventävä ja avaava juttu tähän niin kuin, aiheeseen mun mielestä. Että tässä on niin, kuin, niin monelta kannalta kerrottu tätä juttua, ja tässä ei ole ehkä niin paljon semmoista niin kuin, psykoanalyyttistä puolta kuin joissakin toisissa kirjoissa, joita mä saatan arvostella tuossa ihan muutaman päivän päästä. Niin, tässä ei ole ehkä semmoista niin paljon, mutta joka tapauksessa tässä puhutaan näistä niin kuin tavallaan tekniikoista, ja sitten tässä puhuttiin esimerkiksi just siitä, mistä mä tein ihan videonkin siitä, että miten asetetaan niin kuin tavoitteet sen suhteen, että minkälaisia unia sä haluaisit niin kuin nähdä. Sillä tämä on tosi mielenkiintoinen kirja, ja täällä oli oikeasti ihan hitosti niin kuin, tästä oli ihan hitosti apua meikälle. Mä nyt olen yrittänyt syventyä viime aikoina tähän juttuun paljon enemmän vielä just sen takia, että no, mulla ei ole niin hirveästi enää kaikkia asioita, mitä mä kykenisin tekemään täällä mun niin kuin, keholla, joten se on ollut mun mielestä mielenkiintoista just se, että sit kun sulla on elämässä jotain niin kuin, jotain fyysisiä niin kuin rajoitteet ehkä, niin voi olla, että tämä avaa niin kuin, tämän selkounien näkemisen huomattavasti, tai tämä avaa selkounien näkemistä huomattavasti sen takia, koska sä pystyt helpommin tunnistamaan sen, että oot sä unes vai et, koska jos sä pystyt esimerkiksi juokseen unesta tai pyöräilemään tai sitten vaikka lentämään, niin sä voit tajuta, että okei, tää on varmaan unta. Sille sitten voi viedä erilaisiin suuntiin. Mutta joka tapauksessa mä tein unen näystä mun omista tekniikoista ja kaikista muusta sellaisen videon kokonaisuudessaan, jonka nimi oli, mikä se oli, kehity unen näyn mestariksi. Että jos teitä kiinnostaa tämä aihe enemmän, niin mä puhun sillä videolla, mä voisin linkkaa tuonne alas, niin mä puhun sillä videolla niistä kaikista musiikeista, mitä mä oon kuunnellut, kun mä oon nukkunut, ja miten ne vaikuttaa uneen, tai uneen ja uniin. Ja sit mä puhun siinä niin kuin, no noista kuulokkeista, mitä mä oon käyttänyt, tuosta unimaskista, ja kaikista kirjoista, jotka on sit niin kuin, tavallaan uneen näköön liittyvää. Että jos teitä kiinnostaa muut kirjat, niin tänä vuonna mä oon arvostellut huomattavan määrän näitä niin kuin unen näkemiseen ja astraaliprojektioon ja astraaltraavelaamiseen liittyviä kirjoja. Tää oli yksi niistä, ja no en mä tiedä, tästä on varmaan hyvä aloittaa. Tää on tosi edullinen teos kanssa. Tää ei maksa joku vähän yli 10 vissiin. Tää on tämmönen edullisesti tavallaan painettu. Kirja, joku Ballantinen Books käytännössä. En ole ikinä tältä kirjapainolta ikinä saanut mitään toista, mutta self-help-kirjaksi tämä on niinku, tää on listattu. No tämä on niinku Random Housein julkaisema käytännössä. Tämä on vain joku tämmöinen. Näillä on aina näitä tämmöisiä, miksikä näitä sitten sanotaan, en tiedä. Joka tapauksessa tässä puhuttiin kanssa tämmöisistä, niin kuin, tässä ei hirveästi puhuttu siitä, että mitä sä voisit tehdä sun hereilläolon aikana. Tässä ei puhuttu hirveästi näistä tämmöisistä visualisaatioharjoituksista, joita mä kerroin teille, joita on paljon niissä astraaliprojektiokirjoissa, joita mä oon arvostellut.
Niin tässä ei puhuttu hirveästi sellaisista tekniikoista, joilla sä voit parantaa sun unen muistamiskykyä. Eikä tässä puhuttu ihan hirveästi sun niin kuin, siitä kemiallisesta niin kuin, tavallaan tasosta, että sun ruokavaliosta ja siitä, että mitä sä juot esimerkiksi. Että onko se vesi, mitä sä juot, niin puhdasta oikeasti. Ja kaikenlaiset environmentaaliset toksinit, just niin kuin, mitä on pakokaasuissa ja muissa, niin heikentää myös unen näkemistä huomattavasti. Ja niin kuin ruuassa on paljon sellaista, jos se, että kannattaa, jos olette haluatte kehittää teidän unen näköä, niin kannattaa keskittyä teidän niin kuin ruokavalioon aika paljon. Ja mä oon itse tajunnut se, että jos sä haluat oikeasti, niin kuin, se voi olla aika kallista, mutta toisaalta sä voit tehdä myös semmoisen lifestylein, jos sä haluat maksimoida sun unen näkökykyä liittyen sun ruokavalioon, niin on silleen, että syöt mahdollisimman yksinkertaisesti, mutta jotain niin kuin mahdollisimman puhdasta juttua. Sekin on tavallaan yksi tapa silleen, että sun ei tarvi hirveästi niin kuin, tavallaan liikkua ja tehdä asioita ja suoriutua, niin se on yksi metodi, joka kans toimii niin kuin unen näön maksimoimisessa. Just se, että sä et syö mitään niin kuin, tavallaan niin kuin, missä on hirveästi kaikki ympäristömyrkkyjä ja näitä juttuja on paljon asioita, jotka niinku tavallaan tukkii sun niinku aivoja ja tämmösiä. Tällaisista levelistä ei puhu hirveästi. Tää on aika vanha kirja kanssa, joten ne asiat ei ole ehkä silloin välttämättä, tää on 90-luvulta, niin ne asiat ei ole ehkä silloin välttämättä ollut ihan niin merkittäviä. Ei ollut internettiä, älypuhelimia, kaikkea tätä, joka kanssa niinku häiritsee periaatteessa sun unen näkemistä. Joo. Eiköhän tää ollut tässä. Sitten tässä puhuttiin tietysti näistä painajaisunista ylipäätänsä näiden unien niin kuin sisällöstä. No se mitä mä näistä pystyn sanomaan, niin on se, että toi kirja toi, minkä mä arvostelen seuraavaksi teille, toi tiibetiläinen unijooga, niin se on huomattavasti paljon syvällisempi luotaus niin kuin tähän juttuun. Että tämä kirja ei ole silleen, niin kuin mä sanoin, niin tämä kirja ei ole silleen niin kuin psykoanalyyttinen. Ja sen takia tämä on hyvä introduction mun mielestä tähän aiheeseen ihan ehdottomasti, että toi kirja, toi tiibetiläinen unijooga, niin toi, niin kuin toi, ton avulla voi saada niin järisyttäviä käytännössä kokemuksia. Että ne on niinku sellaisia, että tavalliset ihmiset tulisi luultavasti hirvittään silleen, koska voi olla, että semmoisen psykoterapian avulla sä et pysty niinku tavallaan menemään niin syvälle alitajuisiin leveleihin. Että siinä mielessä ei se silleen, tämä juttuhan on siis silleen turvallista, mutta tai no en mä, niin on se tavallaan se on turvallista, mutta sitten se, että miten paljon sä oot niinku valmis tekemään näitä juttuja sen eteen, niin niillä saattaisi olla jotain negatiivisia seurauksia. Mut joo. Eli jos teillä on jotain tämmöisiä ongelmia sitten, niin tämä kirjakaan voi kans olla aika hyvä siinä, mutta mä melkein sanoisin, että jos teillä on jotain tämmöisiä syvällisempiä niin kuin psykologisia tavallaan ongelmia, tai nyt ei puhunut tässä hirveästi siitä, että onko ketään ihmisiä, joita ei kannata tämmöisiä juttuja yrittää, mutta jos teillä on tämmöisiä, niin teidän kannattaa hakea niin tavallaan face to face jonkun ihmisen niin kuin opastusta niin kuin teidän oman mielen setvimiseen. Sitten sen ei tarvi olla mikä semmoinen ammattilainen sinänsä, vaan joku vaan semmoinen tyyppi, joka just niinku tavallaan tajuu itseänsä. Niin sit voi olla jonkun verran apua sit, jos rupeaa tekemään jotain tämmöisiä erikoisempia asioita, koska sieltä voi tulla siitä niinku kaikenlaista ylös sieltä niinku mielestä. Mutta ylipäätänsä se juttu, koko tässä lucid dreaming -hommassa on se, että jos sä lähdet tätä tekemään tätä just siltä asenteelta, että mä haluan nähdä just sitä, mitä mä haluan nähdä, niin se ei välttämättä ole niin hyvä juttu, että sun pitää myös ymmärtää se, että sun, se tietoinen mieli, joka haluaa tiettyjä asioita, niin se on niin erilainen verrattuna siihen sun alitajuntaan, joka yrittää tavallaan enemmän ilmaista ja ilmentää asioita silleen, niin kuin, se tulee niin kuin epäsuorasti tavallaan sieltä. Että se ei näytä, se, sun alitajunta ei voi näyttää mitään suoraan. Niin kuin silleen, sen kaiken pitää olla silleen, niin kuin,
silleen, ne on tietynlaisia symboleita, mutta sitten ne on myös sitä, että unessa sun niin kuin mieli tavallaan niin kuin fragmentoituu. Sitten joku, niin kuin, joku tämmönen sen, niin kuin, juttu siellä, se vähän niin kuin eristetään ja sitten sille annetaan semmoinen muoto ja semmoinen hahmo sille. Vähän niin kuin tyhjyyttä rupeaisi jakamaan silleen niin kuin pienemmiksi palasiksi ja sitten sieltä tulee jotain. Tämä ei hirveästi puhunut näiden tietoisuuden tilojen niin tavallaan siirtymävaiheista myöskään. Näistä mä itse tämän vuoden aikana mä tein aika syvällistä tutkimusta näihin kaikkiin juttuihin tai niin kuin tämmöistä kokemuksellista tutkimusta. Mulla ei ollut mitään, tiedätkö, semmoista, niin kuin mulla ei ollut mitään sähköantureita mun päässä mittaamassa näitä juttuja, mutta tai itse asiassa siitä pitää sanoa, että se syy, miksi mä oon kiinnostunut ehkä tästä asiasta, niin johtuu siitä, että mä oon kärsinyt mun elämästä tämmöistä jutusta. Se on varmaan semmoinen esimerkiksi syndrooma, semmoinen niin epäsäännöllinen univalven rytmi käytännössä, mikä meinaa sitä, että sun sirkadian rytmi on vaan vähän sellainen, niin kuin, se on semmoinen outo. Niin mä joskus ihan kävin tämän asian takia semmoisissa just semmoisissa unitutkimuksissa, missä just laitettiin niitä antureita silleen. No en mä tiedä, mä oon ollut aika aktiivinen näkee unia koko mun elämän aikana, mutta ihan niin kuin viimeisen vuoden aikana, tai viimeisen puolentoista vuoden aikana mä oon oikeasti syventynyt tähän asiaan ihan hitosti. Just sen takia, että mun hereillä ollut oleva elämä on vähän niin kuin ottanut vähän takapakkia, että mulla ei ole niin paljon enää niin kuin mulla ei ole näin niin paljon semmoisia asioita, joita mä voisin sille tehdä, ja mulla on näitä liikuntavaikeuksia vähän aina välillä, ja kaikenlaisia tämmöisiä kipuiluita on ollut, niin mä oon sitten keskittynyt tavallaan tähän juttuun. Ja kaikenlaista on tullut nähtyä. Mä oon onnistunut tämän vuoden aikana täyttämään jo jotain 800 sivua, 800 tuommoista niinku vähän täältä isompaa sivua käytännössä niin kuin matskuun niin kuin unista. Ja mä oon selittänyt sillä kehity unen näin mestariksi videossa just siitä, että miten sä teet oikeasti toimivan ja sun unia ohjaavan ja puhdistavan ja niin kuin kehittävän unipäiväkirjan. Että se on, sitä voi ajatella silleen, että ne sanat rupeaa muokkaan sitä, mitä sä näet. Se niin kuin tavallaan. Ja sitten sen visualisaatioharjoituksen avulla, josta mä oon kanssa puhunut, niin sä opit kehittää sun muunien muistamista paremmin. En mä tiedä, että onko Suomessa hirveästi tyyppejä, jotka on näin inestaikea ja keskitty tai tekee tämmöistä juttua, en mä tiedä, mutta tää on ihan selvästi niin kuin se seuraava frontier niin kuin ihmisolemassaolos ylipäätänsä, koska tää on immateriaalinen. Ehkä tämä on spirituaalinen. Onko tämä spirituaalinen? En mä tiedä. Onko tätä olemassa, tätä unirealmia, ilman aivoja tai ilman, että et onko kuoleman jälkeen jotain tämmöistä? Kuka tietää? Mutta on tämä kuitenkin aika erilaista seutua. Ja mä väittäisin, että no, tuolla Tiibetissä just on niin paljon ymmärrystä just niin kuin tavallaan tästä noilla niin kuin tavallaan buddhalaisilla just niin munkeilla esimerkiksi. Että mä väittäisin, että sä voit rakentaa hyvin yksinkertaisen elämäntavan, jonka peruspohjan niin kuin periaatteessa just henkiset harjoitukset, niin kuin tavallaan meditoiminen ja ehkä joku niin kuin kirjoittaminen tai ehkä joku tämmöisen niin kuin tämmöinen tutkiminen. Ja sitten niinku se pääasiallinen harjoitus on just se unen näköharjoitus sitten, että sä voit tavallaan niinku rakentaa semmoisen elämän, jossa sä oot periaatteessa 24 tuntia hereillä. Vaikka sä nukkuisit, sä oot silti hereillä. Eli silleen. Mä voin viedä silleen se nextille levelille. Mut joo, tämmönen kirja. Tosi hyvä. Suosittelen kyllä ehdottomasti ja tosi edullinen kasvu. Kiitos.